skydive. What's up? No niin, morjesta Aurora. Oi. Tervetuloa Skydive Vaasa. Kiitos. Mikä sut tuo tänne näin sunnuntai aamupäivään? Mä sain 30-vuotis syntymäpäivä lahjaksi lahjakortin ystäviltä ja sukulaisilta. Okei. Tänne pandemiin. Kyllä. Täällä sitä nyt olla. Mitkäs fiilikset ennen kuin esiastumista? Mahtavaa. Ei jännitä vielä yhtään. Okei. Innolla odot. Ehkä kone sitten. Ehkä se kone sitten tulee. Kyllä. Ei siinä mitään. Kone tuli just maahan, niin lähdetään yes. kävelemään sinne. Mahtavaa. Käydään katsomaan 4 kilometriä, miltä se näyttää. Joo. Yes. Chains. The answer's always very clear when the guilty is to blame. I'm moving mountains, oh can't you see? I won't stop till you surrender. I won't stop until I'm free. The past it will find you, unveil your face of shame, haunting and reminding that the truth remains. Watch it. I just feel the pressure of the thing that I have in mind. I wanted peace, I wanted to be fine. I wonder why I cannot just sit for one. I really wanna see what it looks like to have a moment I knew that I would be mine. When the windows are all closed, like a picture of a time, when the future is the hope you're looking for. Save me from everything, tell me where to find my way. I'm just looking for something I can make in another day. 'Cause I'm falling down, fading away. 'Cause I'm falling down, this is what I know, I just keep running. Always working fast and hard, never thinking about now, believing I'm happy thanks to all the things that I have to try. I wanted peace, I wanted to be fine. I wonder why I cannot just sit for a while. I really wanna see what it looks like to have a moment I knew that would be mine. Mitkäs fiilikset? Hyvä fiilis oli. Mahtavat maisemat. Vaihtuu äkkiä. Kyllä, saa kiittää kavereita. Kyllä, saa kiittää kavereita. Onneksi olkoon ekasta laskuvarjoista. Kiitos, aivan oli mukavaa.